Historiaa Saarnin ympärillä. Olette entisen Isoevon koululla. Saarnikoti ja Saarnimaja ovat saaneet nimensä Isosta Saarnista. Tulin katsomaan myyntikohdetta Lammilla ja kiinnitin huomion suureen puuhun. Se oli saarni. Jaha, tulin saarnikodin pihaan. Nykyisin kiinteistössä toimii Esperin hoivakoti Saari. Ylemmässä entisessä henkilökunnan asuntolassa toimii Saarnimaja. Isoevon kiinteistöt omistaa alueen ja kiinteistöt. Olen talkkari, majatalon isäntä, kiinteistönomistaja ja eläkeläinen. Koulutukseltani olen monta kertaa erikoistunut sairaanhoitoon. Saarnimaja on siis entisessä hoivakotikiinteistössä, eli kaikki tilat ovat esteettömiä ja ovet leveämmät ja kynnykset pois tai matalat. Paloturvallisuus on huomioitu, jokaisessa huoneessa on palohälytysjärjestelmä ja keskushälytysjärjestelmä. Piha-alueella kulku on helppoa, tosin pientä ylämäkiäkin löytyy. Yleiset tilat ovat mahdollisimman suuret ja myös isommille ryhmille. Huoneet ovat 2 hengen huoneita, mutta löytyy myös 1 hengen huone, jossa on sairaalasänky, joka on tarkoitettu liikuntarajoitteiselle. Ja 1 huone on iso, johon mahtuu perhe 5 henkeä. Tiloissa on WC:itä ja suihkutiloja yhteensä 6. Huoneisiin pääsee omalla avaimella ja avain löytyy avainlokerosta.